Niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen, välkomna till presskonferenssen. Börjamme spelarna, eli aloitetaan pelaajista. IPS Joakim Peltoniemi, minkälaisia mietteitä näin taistelun tauottua? No harmittaa totta kai, tai pystyttiin haastamaan aika hyvin. Sarjataulukko nyt on mitä on, että siellä oli sarjakärki vastassa ja tarvitaan kipeästi pisteitä. Ja oltaisi mun mielestä tänään ehkä ansaittu vähintään se yksi piste, että tuli musta minuutti siihen toiselle puolelle ajalle ja kaksi maalia siihen ja saatiin vielä omat paikkamme ja niin saa kyllä GPK:kin, mutta harmittaa tietenkin. Kyllä, kiitos, ja otetaan sitten Petteri Jokihara kotijoukkueesta. Petska, uskon kommentteera matchen on resultaate. IPS on nalsno dålilag. Jag tyckte det att vi kom inte heller riktigt på vår egen nivå, men jag är jättenöjd att vi ändå som svängde matchen och visade igen karaktär och varför vi ledde det här serien. Men vi hade några problem inom matchen, försöka kanske svängde till andra halvlek. Kanske kan man säga att det lyckas lite bättre, men det är nog ändå som nöjd att vi skötte det här matchen som vi ska, men några problem där får vi kanske träna på träningsplanen. Joo, tack. Päästetään pelaajat suihkuun ja aloittaa sitten vieraiden valmentajan Atte Luukisen kommenteilla. Miten sä kommentoisit ottelua? Joo, oli tasainen, hyvä matsi. Valmistauduttiin hyvin. Oli niin kuin game plan sillä lailla tiedossa, että mitä haluttiin, ja hyvin toteutettiin sitä lähes koko matsi ajan. Se tavallaan tapa, miten me nämä pelit hävitään, niin se on koko kauden ollut sama. Se tässä niin kuin eniten harmittaa. Pelaajat pärjää kyllä niin kuin joka pelissä, ollaan tasavahvoja lähes joka koko kauden läpi oltu. Mutta pisteitä on jäänyt niin kuin aivan valtava määrä yksittäisistä tilanteista johtuen. Totta kai maalit syntyy, niin se tapa, miten me hävitään, niin se mua häiritsee, ei se, että miten me pelataan. No, miten sä kommentoisit tätä ottelua? GBK-sarja kärkenä vastasi ja kumminkin näytti siltä, että te pistitte todella hyvin kampoihin. Joo, mun mielestä oli hyvin samantyyppinen peli, mitä oli meidän kotipeli silloin viimeksi. Tosi tasainen matsi. Tietää naapurivahvuudet, kuinka taitava joukkue on. Pyritään niitä minimoimaan, missä suhteellisen hyvin sitä pystyttiin. On niin kuin tyytyväinen siihen, että miten me pystytään jokainen jengi tässä sarjassa haastamaan. Ja näin hyvä porukka, mitä GPK:lla on, kuinka hienoa futista ne pystyy pelaamaan, niin mä oon niin kuin tosi tyytyväinen siihen isoon kokonaisuuteen, miltä meidän peli niin kuin näytti. Mutta se ei vaan tulostaululle tänäänkään tuo yhtään pistettä. Kiitos. Så överti hemma lagets tränare Niklas Tjekko, hur ser du på matchen och resultatet? Ja, jag tycker han sammanfattade ganska bra egentligen. Vi vet att det är ett bra lag, och när vi spelar hemmamatch mot, eller bortamatch mot dem i Jyväskylä, så det var jämn match och det kanske är ett av de bästa motståndet vi har mött i den här serien, som faktiskt utmanar oss, och vi får faktiskt vara på 100 hela tiden för att överhuvudtaget få någonting innan matcher. Och samma sak var det idag också, att de avslöjar våra problem, vilket är bra. Så att vi har någonting till, så vi inte börjar tro att vi kan alltihopa, för det har inte vi råd med. Vi måste som vara ödmjuka och jobba mycket. Och det var en svår match som jag var beredd på. Jag är glad att vi kunde ha svängt i andra halvlek och vara lite bättre den på det viset, att vi fick nog gjort de två målen. Att mycket till förbättrar, men skönt med 3 poäng. Precis. Vad gjorde ni för ändringar i halvtid? För att det såg ut, åtminstone i början av andra halvlek, ut som att ni tog över helt och hållet matchen då? Ja, fast det inte var så mycket vind, så då spelade vinden faktiskt in en stor del, så vi fick vinden i ryggen. Vi gick igenom pressen lite, hur högt vi ska göra. Om vi faktiskt går upp, så ska vi också vara där uppe, styrda. Sedan också hur vi hanterar när deras ytterbackar, när de kommer upp, vad vi ska göra i det här läget. Och så förstås byte med Tino mot Alex, så fick vi in en vänsterfot, så fick vi också ett hot med vänsterfot från den kanten, vilket kanske också öppnade upp lite mera spelet. Precis. Tack, kiitetään molempia valmentajia ja toivotan molemmille joukkueille tsemppiä
kauden loppupeleihin. Kiitos.